Onhan se kun toinenkin lähtenyt töihin. Toinen ajoi vaan ohi. Ei oo kaveriksi. Tämä ei oo jalkapalloakaan. Tämä. Jotakin tämä on, mutta missä asiassa se pesä on, mihin se on viemässä tuota? Sehän näkyy suttais välillä. Suomen kansallisella maataloustuen rahoituksella Euroopan unionissa enää ymmärrystä ja ymmärtäjistä. Tämä on asia, jota hoidetaan komission kanssa. Tää vois luulla tuohon omeen. Yhteisesti sopiva artikla ja sen jatkosta päättää nimenomaan komissio. Se valta kuuluu komissiolle. Ois pikiittiä, niin menis paremmin. Suomi on maailman pohjoisin maa, missä maataloutta harjoitetaan. Meillä on tietysti omat erityistarpeemme, jotka pitää voida nyt huomioida. Ja muistutan nyt siitä, että ilmastonmuutos ja globaali maapallon väestön On ne siis. Nyt tässä kerralla menitään matkaa. Täällähän on aikamoinen helle ja vilja kasvaa täyttä häkää. Joo, mutta täytyy sanoa, että jos tämä helle jatkuu, niin tuolta pellolta ei tule yhtään mitään, eli se kuivuu myöskin pystyyn. Nyt me ollaan just niissä Espanjan helteissä, joita kävin epävirallisen neuvoston yhteydessä, katselimme toukokuun